homma lähti oikeastaan liikkeelle vuonna 2006. Eli mä olin töissä HEATissä, joka on Helsingin yliopiston ja teknisen korkeakoulun yhteinen tietotekniikan tutkimusyksikkö. Ja siellä oli projekti, jossa ajateltiin tämmöistä isoa ulkotilanäyttöä festivaaleissa käytettäväksi. Eli alun perin me kokeiltiin muutamaa valmista kaupallista ratkaisua. Ne oli sitten käytännössä sellaisia, että niille ei oikeastaan pystynyt tekemään sitä asiaa, mitä me haluttiin. Ja kun meillä vähimmäistavoite oli 2 metriä leveä kosketusnäyttö ja vähintään 10 kosketuspistettä. Ja mielellään paljon enemmän. Niin no sitten jostain pulpahti mieleen, että tämmöinen tekniikka, että toihan se voisi toimia. Ja se mitä sitten siinä kävi oli, että ruvettiin tekemään sitä siinä talvella 2006-2007. Sitten keväällä 2007 saatiin ensimmäiset protot toimimaan. Ruvettiin laittamaan videota verkkoon, että pistettiin vaan jonnekin YouTubeen pieni maininta, että tällainen me tehtiin. Ja sillä seurauksella, että ihmiset rupesivat sitten soittelemaan meille ympäri maailmaa, että paljonko tämä maksaa. Se oli aika saavutus sinänsä, koska missään ei ollut meidän kontaktiinformaatiota, ei ollut sähköpostia eikä puhelinnumeroa mainittuna. Siitä huolimatta ihmiset soittivat meille, koska jostain he sen informaation löysivät. Ja tämän jälkeen minä, John ja Julia ruvettiin sitten miettimään, että ilmeisesti tästä pitää sitten perustaa yritys, että jos meillä on tuote, joka haluaa myydä itseänsä, niin ehkä mekin voimme olla valmiita siihen. Eli sillä alettiin olla 2-3 ihmistä sitten useammalla kädellä, ja tästä tuli sitten se multitouch-ajatus. Eli multitouch on kirjaimisesti tarkoittaa monikosketusta. Useamman henkilön yhtäaikainen tietokoneen kosketuskäyttöliittymä. Ajatus on siinä, että silloin kun me nähdään esimerkiksi henkilön kärsi, jos verrataan siihen, että otettaisiin pelkästään sormenpäät, me saadaan ikään kuin pistejoukko, joka liikkuu siinä ruudulla. Ja sitten tietokoneen voi olla vähän vaikeampi siitä päätellä, että mitä nyt tällä hetkellä pitäisi tehdä, että mitä esimerkiksi käyttäjiä siellä on. Mutta jos me nähdään käden muoto, me pystytään suoraan siitä päättämään esimerkiksi, että henkilö on tällä puolella tätä näyttöä, mikä on semmoista pöytäkäytössä aika kätevä, jos meillä on tässä pöytä vaikka meidän välissä, niin silloin mä voin laittaa käden tähän pöydälle, se tietää automaattisesti, millä puolella pöytää mä olen. Ja se voi esimerkiksi kääntää kuvia sinne päin, missä käyttäjä on. Ja sama sitten sulle puheen, että siihen kuin helpottaa sitä työtä, tekee sitä vähän jouhevampaa. Tällä hetkellä pääasiallisesti käyttökohteena on markkinointi. Eli esimerkiksi Opelilla ja Lincolnilla on käytössään tuolla automessuilla sellaisia, että ne esittelee uusia automallejansa tällä. Sitten tuolla T-Mobilen kaupoissa Saksassa ja Englannissa on tämmöisiä myyntipistetyyppisiä ratkaisuja. Sitten museoissa on aika lailla. Et esimerkiksi näyttelyitä on, missä erilaisista asioista, vaikkapa ilmastonmuutoksesta, kerrotaan sitten multitouch-teknologian voimille. Se on sitten interaktiivinen. No me ollaan ehkä kehitetty semmoinen tuote, joka osuu nyt markkinahetkeen ja yritykset ja yhteisöt, museot tarvii tätä tuotetta ja se ratkaisee semmoisen käyttöliittymäongelman, jota on pitkään odotettu. Multitouchilla menee oikein hyvin, että me ollaan kasvettu tosi voimakkaasti. Liikevaihto 10-kertaistu viime vuonna. Me ollaan myyty 27 maahan nyt tuotteita ja mä odotan, että kasvu jatkuu, jos se nyt ihan samanlaisena, niin suurin piirtein tänä vuonna. Multitouchilla on todella tärkeää olla Suomessa, koska meillä on täällä hyvät toimintaedellytykset, helppo toimia, hyvä tehdä kehitystyötä ja hyvä toimia täältä maailmalla. Finnvera tuo on oikeastaan mahdollista, eli se toiminta tavallaan mahdollistaa tällaisten yritysten synnyn ja kasvun. Ja pidän kyllä tosi tärkeänä sitä. Finnveraa alun perin lähestyttiin siemenrahoitusta varten. Eli kysymys oli siitä, että meillä on piti saada firmaa liikkeelle. Ja nyt kun tämä firma tekee laitteita, fyysisiä laitteita, fyysisten laitteiden tuotekehitystä, niin se ei tapahdu sillä lailla, että sulla on kaksi tyyppiä läppärin kanssa sellaisessa pienessä kopissa, vaan se tapahtuu silleen, että ostetaan erilaisia komponentteja, ruvetaan kolvaamaan, ja siinä kuluu oikeasti rahaa. Ja sitten pitää olla alihankkijoita, jotka tekevät sitä sun tätä, että nyt pitää valmistaa piirilevy, niin sitä ei tehdä sille, että se raapustetaan avaimen perällä jostakin piipalasta tai muuta, että nyt syntyisi piirilevy, vaan ne pitää tehdä jossakin. Eli käytännössä tämä tuotekehityksen saamiseksi liikkeelle haettiin aloitusrahaa Finnveralta, jota sitten saatiin silloin, kun se oli 2008, kun me
Finnveralta saatiin ja pystyttiin ikään kuin täyspainoisesti pistämään se fyysinen tuotekehitys liikkeelle. Firma varmasti pysyy Suomessa. Mitä hyötyä siitä on? No siis tosiasia on se, että asiakkaat mieltävät meidät suomalaiseksi firmaksi. Ja joskus niin kun kuulut sellaisia kommentteja, niin kun ihan sivulausissa saattaa saada selville, että esimerkiksi ulkomailla, Euroopassa ylipäänsä arvostetaan skandinaavisia yrityksiä, niin kun niitä pidetään luotettavina ihan sen skandinaavisuuden takia. Eli kyllä se .fi siinä verkko-osoitteessa niin saattaa hyvinkin olla hyödyllinen asia. Ja edelleenkin aiotaan pysyä sillä lailla niin kuin leimallisesti suomalaisena tässä, ainakin Euroopan alueella. Maltitatsilla on nyt 15 työntekijää. Meillä ei ole itseisarvo kasvattaa henkilön määrää, vaan ehkä sitä toiminnan laajuutta yleensä. Mutta 5 vuoden päästä veikkaisin, että kyllä mennään yli 100. Ja toiminta on hyvin kansainvälistä, eli muuallakin kuin Suomessa löytyy toimistoja ja henkilökuntaa. Liikevaihto oli suurin piirtein 10 kertaa suurempi kuin vuoden 2008, että se niin kuin kertoo jotakin siitä touhusta. Ja huolimatta siitä valtavasta kasvusta, se on voitollinen se liikevaihto, että sillä lailla on aika mukava tilanne. Ja kyllä se kasvulta näyttää.